This is Chris. Listen, guys, let's put the limit to one a person because he's an old guy. Great. Art, he was pretty good for it. Appreciate that. No problem. Let's keep it one a person. His hand is getting tired. I can see that. Demo box. Yes. Saarilaisen kirjoitus ei löydy meidän internetin. Kun mennään tuonne alkoon, niin mä annan ne sulle. Kyllä. Se oli puhas. Ei siellä löytynyt. Sä sanottiin, että se on saattanut olla aikaisin. Se kirjoitus on pyydetty. Täällä se on. Täällä se on. Täällä mukaan. No mä annan ne sulle. Se saattaa olla internetin. Mä annan ne sulle. Ei minulla muuta ollutkaan. Muuta kuin, että pyytää pois on mahdollisimman nopeasti. Kyllä seuraava päin mies on. Mä sanon suunta, että ketju on heikoin. Ei kun ketjun lujuus on heikoin ketju. Heikoin on. Mä sanon, että Martinen.